Kaikki kuvaan ja kesäfilmit Heliokseen. Ensitilauskuviesi mukana saat 2 suurkuvan lahjakortin. Kuvakauppa vailla vertaa. Helios! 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 Jaa. Mun mielestä palkkatilille pitäisi maksaa niin kovaa korkoa, kuin laki vaan sallii. Ja se pitäisi laskea joka päivä. Silloin mullakin olisi mahdollisuus saada korkotuloja, vaikka tili joskus näyttäisikin nollaa. Koska uusi Passat on niin suuri, ettemme pysty esittelemään sitä kokonaan, näytämme nyt 2 sen suurista ominaisuuksista. Nyt Volkswagen liikkeessä. Tervetuloa. Hankin lainapaperit. Soita heti 90500 tai käy R-kioskilla. Independent. Aina kun en potki palloa, tankkaan uutta Futuraa Kesoililta. Jos ei vielä uneta, niin voitte Euro-uutisten jälkeen kuunnella vaikkapa Radio Suomea. Yöradion toimittajana on tänä yönä Pasi Hiihtola.